Herätys. Missä ollaan? Sen tossa. Olis näet kakkuu? Mä haluun sen. Mä haluan. Joo. Ransseja. Älä ota. Milloin me saadaan syödä niitä? Milloin karkkipäivää? Äiti sanoi, että ei saa syödä. Vielä. No, syödään nyt. Tuossa on muuten kakku. Käy viemässä nää keittiöön. Vie nyt! Sisko, mitä mä voisin valita? Mä en vaan tiedä, mitä mä valkkaisin. Me lähdetään tänään kouluun. Vaikka jotain lämmintä. No nyt on kumminkin kesä. Loman loppupäivä. Ouch. No, mites tää nyt? Niin. Sano auki. Se on mun kanska olla huiri. Leppari. Ihana pehmeä kala. Onks tää rusetti? Näytäks me hyvältä? Ihan samalta kuin ennen. Törkeetä. Mä ainakin lähden jo kouluun. Eikö sä jo meikata? En. Mä näytän ehkä ihan hyvältä. Outoa. Valmista. Se on oikeesti tullut takas. Voiko sä uskoa tätä? En. Se voi olla totta, että se on tullut takas. Ettei se olekaan pelkkää valhetta. Onko se oikeesti totta? No, katsokaapa. Hei muuten, kato, nyt tulee. Se on tullut takas. Se on tullut takas. Okei, no me levittais sana eteenpäin. Se on tullut takas. Siis ei se voi olla totta. No. Keikka? Ihan oikeesti. Se on totta. Se on tullut takas. Ei oo voida tulla. Se on tullut takas. Se on tullut oikeesti. takas. Oho! Se on tullut takas. Oh my god! Ei kiinnosta. Au. Hei, vuota! En mä näe mitään. Aaron, voisitko sä... I am back. Oh my god! Pääsekö mutki sinne? Jake! Alexandra. Ai moi. Moi. Anna. Ai moi. Pitkä sitä aikaa. Joo, tulkaa. Mä voin näyttää teille yhtä juttua. Tulkaa kattoo.
Jake! Niin? Joo. Niin, mitä se? Joo, arvakaa mitä. Siis, mä oon saanut poikaystävän. Se on toi... Näettekö toi mäyräkoirapoika tuolla? Toi? Ai. Oikeesti? Joo, eikö se oo Tom? Joo, Tom. Niin, oikeesti. Mä saan se poikaystävän. No, ei tuu tarvitse sitä huudoa. Otetaan. Mä menin. Niin? Onko se Julian poikkes? Joo. Tarttuja. Jason. Ai moi. Jake on tullut näköjään takaisin. No joo, niin on. Eikö se oo siistiä? No. Museoileeko te koulussa? Joo. Rakastuneet, tulkaa kattoo. Hei, älkää jaksako. Please. Hei, mitäs tää nyt niinku? Hei, mitä tää oikeesti nyt on? Kertokaa mulle. Tuu äkkiä se sot. Tom! Tom! Mä menen hakee äkkiä haunan. Ja äkkiä. Mikäs tätä kunnan kouluun? Fauna. Ja tartti siesi Juliana Tominkaan. Anteeksi. Väistäkää! Kiitos, että tulitte. Tää olisi pieni ongelma. No joo, mä en tajua mitä tässä niinku on. Apua. Voisiko joku niinku nyt sanoa? Jasmin. Tom. Ihan oikeesti. Koulun surkeimmat luuserit. Yhdessä. Ihanaa. Willow, mä vielä sanoin sulle tästä. Ei olekaan. Elikkä ei mitään tärkeää. Ei mitään tärkeää, te voitte häippäistä tästä jo. Joo, siis ei mitään. Lähtihän. Miksi Willowi pitää kirjoittaa niitä? En mä ainakaan itsekään tiedä. Moi Aleksandra. Moi. Mä oon tullut takas. Yeah. Moi. Fauna. Tehty mun suosikkeja. Jake, älä nyt, Jouko, ala.
Vai haluatko oikeesti tapella mukaan? No, rauhassa. Kun hän tuli moikkaamaan. Anna läppy. Ei sitten. Onks te joku välinen riita? Ei. Siis mitä niin päästä. Toi vaan petti. Se huijasi mua. Onks sä okei? Se passas mua! Mitäköhän... Mut joo. Mitäköhän armahtaa tykätä? Ei mä voin mennä kertoa sulle. Ei, älä. Joo, se oli vitsi. Toi oli hyvä. Mä nyt oikeesti ois. Yksi koulun parhaimmista oppilaista. Jake. Oh my god. No, sehän tykkää melkein meidän kaikista oppilaista. No se luulee vaan olevan reitterissä tommonen hippis, että se olisi kaikkein parhainut. Me vilkäkä sitä. Se pussas mua. Dyäk. Mä vihaan Jasonia. Eiku Jake. En mä nyt sua vihaa. Mut siis... Jakea. Okei. Mä en edes muista sen nimeä. Onko se Jake? On, Jake. Mä sekoitin sut ja Jaken. Ei se mitään. Sori. Mä täytyy käydä vessassa, ottakaa pieni hetki. Joo. Ootko sä huomannut muuten meidän silmiä? Koska olemme aika samanlaisia. En. Aaron! Moi Aaron. Mitä kuuluu? Hyvä. Mitä sä teet tänään? No, mä ajattelin, jos kävis tänään. No käy ihan mikä vaan. Kiva. Missä sä kävit? Vessassa edelleen. Ai jaa. Mikä sulla on? Vähän työttää. Täytyykö sun päästä istumaan? No ei. Mä oon huolissani susta. Koska sä oot baby. Koulupäivän kuluttua. Mun pitää mennä. Oli kiva nähdä. Joo, Moi. mä tuun mukaan. Eikö sun pitänyt tulla? Tai mä tullaan teille. No, Se on sopiiko huomenna, koska meillä on kiireitä? joo. Mennään katsomaan kauppaa. Joo, mäkin tulen. Joo, moikka. Moi Jason. Moi. Joo, kai me sitten sanotaan tästä. Joo. Se täällä päin. Kiva nähdä. On yksi. Mun pitää mennä. Mortiin.
haastaa. No nyt on ilta. Mennään tyypit. Piti problem, kun saattais mukana. Anna. Ihan niin kuin joku seuraisi näitä. Mä haistan jotain. Onko se, eikö se ole Willow Broken? Joo, kyllä se näyttäisi tulevan. Moi tyypit. Mitä sä täällä teet? Ahem. Me sovittiin näin. Te teette jotain täällä, jotain läppösiä ilman mua. Törkeetä. Ette saa tästä palkkaa. No me saatiin kumminkin. Tää on niin. Mennä hakemaan tuolit. Mitä sanot? No, me tehtiin hyvää työtä. Onko se, että se näkee? Ei vielä. Otetaan töitä. Hiljaa. No niin nyt. Hyvä. Mitä? Mä en saanut selvää. Turvaa. Mitä tehdään? En mä tiedä. Päki. Ei me voida niitä tehdä näin enää. Oteta. Mä herätän tullekin. Oota, mä nostan sun ylös. No joo, kyllä me tiedän mitä sä yrität sanoa, mut mä haluan, että sä oot mun tyttöystävä. Mitä pidä teitä, jos te suostutte olla meidän tyttöystäviä? Oota, mä aukasen tän. Ai, se sattuu. Apua! Turpa kiinni, muuten mä tapaan sut. No niin. Eli siis me halutaan, että te olette meidän tyttöystäviä. Ei ikinä suostuta. Niin. Okei, sitten me tapetaan teidät. Haluatteko nähdä millä? Okei, joo, ei haluta Mua nähdä. oikeastaan kiehtoo millä. Te tapatte mukaan sitten Älä meidät. nyt joko. Please, päästäkää minne pois. Aleksandra, sä oot mulle kun omattu. Mä en halua, että sä oot kenenkään mun kuin vaan mun. Mut pitääkö mun mukaan sitten suostua siihen? Pitää. Sun pitää suostua siihen. Ja sitten luovuttaa Aaron. Mä en luovuta Aaron. Se on kiltempi kuin sä. Okei. Entäs Fauna? Mä en ikinä suostu ole. Sä oot ihan hirveä. No, tapetaan sitten ne. Ei, älkää joko. Turpaki!
No, aluksi et sul käy vielä pahemmin. Suostuiko sä olemaan mun tyttökaveri vai et? Jos lupaatte, että ette tee Aleksandralle mitään. En sisko. Lupaan olla sun tyttökaveri. Hei, mitä siellä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Mitä te teitte? No, sä oot mun tyttökaveri. Lopetaa. Mitä me tehdään? Erota tuo. Herätys. Apua, ai sattuu mun päätä. Onks joku haava? On. Tosi reilua. Mitä te teitte mun kaunille Turkille? No ei se johdu sulle. Mut suostuks sä olla sitten mun kaveri? Tai niinku tyttökaveri? Miksi? Mä en halua. Oikeesti, onks pakko? Mieluummin kuolen, kun suostuisin. Nyt lähdetään. Apua! Aaron herätys. Noniin. No, aika jumista. No, otetaan ne mukaan paljon. Niin, otettakaa! Ai perkele. Nyt kuule. Lähdetään perään. Mistä me tiedän? Nonni. Poika kuule. Nyt hengitä kunnolla. Onko se okei? Joo. Voi Jeesus on kanssasi. Ei oo ketään kotoa. Turvallista. Mennään. Onko se okei? Saatko sä itse? Joo, mä saan nyt. Tulkaa. Tulkaa nyt. Tulkaa vaan. Joo, mä ihan okei. Joo. Mikäs pakko tää on? Mä en ole nähnyt tätä. No, mä heitin vaan tän päästä. Ei mitään muuta. Mä kun vaan ajattelin. Se oli kivaa. Tuu. Ai. Kot. Koittakaa tekin pojat. Oi. Se oli hurjan hauskaa. Käydään tutkimaan paikkaa. Verta? Toi on muuten aitoa verta. Hyi! Onko se kunnossa? Mä löysin verta. Mäkin löysin verta.
Taisko me häippästä? No kun meitä on johdoton, niin me voida vaan häippästä. Kuulitteko sä? Mikä se on? Se on kauna. Ja mä menen pois. Sä pakkaa tuo ulkonassa. Me voidaan mennä pois. Taulukossa! Päästä pois! Ei tää nyt voi olla nyt niin. Ei tää nyt oikeesti voi olla noin hirveetä. Mun astma. Se menee pahaksi. Antaa hänen levätä. Noniin. Se tajuu mun siskolla on astmaa ja se voi kuolla. Ei sinä oikeesti kuole siihen. Kyllä siihen voi kuolla. Sä et tiedä mitään. Voidaan nyt etsiä täältä jostain pakkokeinoja. No, hoida se sun sisko. Mä etsin täältä pakkokeinoja. Ja äläkä myöskään panikoi. Rauhoitu. Ole kuin nainen. Ryhdistäydy kuin nainen. Minä etsin pakkokeinoja. Mitä sä oikein? Onks nyt hyvin? Oho. Hei. Okei. Mitä näyttää? Ihan kaikki on ihan okei. Mulla ei tapahdu mitään. Mä en oo nähnyt mitään. Mikä toi oli? Mikä toi oli? Okei. Joo, täällä ei tapahdu mitään. Mä vaan stressaan. Auta mua. Lappu. Nipistä mua. Ai! Näikö se samaa unta kuin mä? No, Siinä oli semmonen kaunan ääni. joo. Ja